Girl. Ville Teletappi tuli kesken. Mitä sinä oit? Ei, senkin väkivaltainen massamurhaaja. Kuinka sinä kehtaat lähteä ruudusta pois senkin? Läski perse, tule takaisin tai minä suutun. Mekä nönnö? Tässäkö se nyt oikein nallisi senkin nöhvelö? Pöllömies! Minä juoksen aina tällä, minä potkin sinua hanurille. Pöllömies! Ai! Menun könsi katkees, paikki! Pöllömies! Terve, mä tulin siihen työhaastatteluun. Eikä tässä kun mä just kukistin mun arkkivihollisen ja sen takia mulla ei enää mitään töitä, niin sen takia mä tulin tänne. Hei, onks jotain vielä, kun sä et oikein puhu mitään? Onks jotain tarttunut mun pöllöön? Se on oikeesti nö? Mikä sinua vailla? Mikä hitto sinä oikein olet? Minä olen niin pahoillani. Sinä saa paikan ja yhdessä me voimme valloittaa maailman. Anteeksi, mitä? Minä olen saksalainen ja yhdessä me voimme valloittaa maailman. Mä en tarvi kuule amatöörin apua. Pöllömies! Minä juoksen aina tällä, minä potkin sinua hanurille. Pöllömies! Ai! Menun könsi katkees, paikki! Pöllömies!